Mutta se, miksi se on merkityksellistä tai mitä on kans merkityksellistä, on se, että mä juttelin Eppan kanssa, joka on tää suuri äiti meille täällä, joka on järjestänyt tän kaiken. Ja Eppa sanoi viime vuonna, kun oltiin lopettelemassa sitä viime vuoden festaria, että Seppo, hei, että sitä ei voi pitää heinäkuussa. Se on pakko siirtää elokuulle. Eikä ehkä ollut ihan tarkasti se selvillä vielä, että mihin se piti siirtää. Mä en muista sitä. Mutta tämän festivaalin aikana Mars, sodan jumala ja se meidän hengen prinsiippi, se joka laittaa meidät liikkeelle, niin se Mars tämän festivaalin alkaessa teki yhtymää Uranukselle. Ja siellä Uranuksen kanssa oli kuun solmu, noususolmu, joka kuvaa yhteyttä sinne edellisiin elämiin. Se laukas jotain liikkeelle tämän, ihan pikkusen ennen tämän festarin alkua, että se oli ihan tarkasti 2.8. se konjunktio. Ja se on päällä koko tämän festivaalin ajan. Uranuksen yhtymä Marsin yhtymä Uranukselle merkitsee sitä, että sen jakson aikana nousee esille kokonaan uusia juttuja elämästä. Radikaalisti uusia mahdollisuuksia. Ja niitä nousee kaikkein herkimmin justiin tämän tyyppisissä tapahtumissa, missä saat pudota olemaan itses kanssa. Mutta se on radikaali tapahtuma. Se on vallankumous omassa elämässä. Ja sitä me ollaan täällä tekemässä nyt, vallankumousta omassa elämässä, sillä tavalla, että se palvelee sitä tarkoitusta, joka täällä kaiken kaikkiaan on olemassa. Eli täältä on vanhat rakenteet on hajoamassa, ne on murtumassa. Ne on murtumassa niin kuin mun elämä silloin aikana murtu, kun kaikki meni. Joiltakin osin saattaa olla kysymys siitä, että kun me otetaan kiinni siitä jutusta tai sitä ideasta, joka meitä kutsuu. Kun me otetaan sitä kunnolla kiinni, niin se henki ohjaa meidät eteenpäin. Se ohjaa sellaisiin tapahtumiin, joita me ei pystytä ennakoimaan, joita me ei pystytä aavistamaan. Mutta samalla se johtaa meidät sen oman kekseliäisyyden ja sen oman oivalluksen äärelle ja sen muutoksen äärelle. Sen, joka elää täällä sisällä, se muutoksen voima, että mä haluan tehdä jotakin. Mä haluan rakentaa jollain tavalla omaa elämääni uuteen uskoon. Ja nyt kun me ollaan täällä Jussin kanssa tehty tulkintoja, 3. päivä menossa, niin Siellä on ilmentynyt 2 seikkaa. Toinen on se, että todella monilla on semmoinen tunne, että elämässä jotain on pysähtynyt. Siellä on jotain sellaista, joka ei enää etene, joka ihan selvästi kaipaa muutosta. Ja toinen seikka, joka on ilmentynyt täysin selvästi, on se, että Voin väittää, että jokainen niistä ehkä noin 30, ehkä 40, ketkä on nyt tulkinnalla ehtinyt käymään, on löytänyt uuden kuvan itsestään. Sellaisen kuvan ja sellaiset voimat ja sellaiset mahdollisuudet, jotka on niin ainutlaatuisia, joiden kanssa ihan varmasti pääsee eteenpäin ja pääsee sinne, minne haluaa mennä. Mä lasken sitä aika paljon sinne Uranuksen piikkiin, että se päästään nousemaan sieltä sinne tajuntaan ja tietoisuuteen,
jonkun semmoisen vimman ja innostuksen ja tunnelman, että mihinkä mä oon tästä menossa. Se kuuluu tähän, tämän festivaalin astrologiseen ideaan. Kun tämä festivaali päättyy, niin se sillä hetkellä, päivä sen jälkeen, Mars tekee neliön Saturnukselle. Ja mielenkiintoista, että me ollaan täällä tekemisissä aidomman, puhtaamman, intuitiivisemman ja luovemman minän kanssa kuin siellä arkielämässä. Eli ollaan siinä Uranus-maailmassa. Kun tämä festivaali loppuu, niin me palataan meidän jokapäiväiseen elämään, joka todennäköisesti on hyvin erilainen. Ja sitä aikaa kuvaa Marsin neljä Saturnukselle, joka symbolisesti kuvaa sitä, että lento loppuu niin kuin seinä. Yhtäkkiä on ideoita, on ajatuksia, on tunnelmaa, ja sitten tulee semmoinen tunne, että tässä ei nyt oikein mitään kulje minkään.